No niin, tervetuloa tänne paikallisen työvoimatoimiston kyykkyhyppykurssille, joka tosiaan järjestää paikallinen kilpailutettu henkilöstövuokrausyritys Orjesto Oy. Tämä firmahan on tosiaan toiminut viimeiset 25 vuotta paikallisen liike-elämän käsikassarana, välittänyt orjia, eli siis työvoimaa, paikalliselle yritykselle. Meillä on semmoinen käytäntö sitten, että työläinen on sellaisen vähän niin kuin ajan palveluksessa, kun sitten tarvetta riittää. Ja me olemme keksineet täällä Orjesto Oy:ssä tähän semmoisen nimityksen kuin kondomisopimus, eli kerran ne roskiin. No, miltä tuntuu olla tällä kurssilla nyt? Te näytätte ainakin sen verran huonokuntoisilta porukalta, että aloitetaanpas tuo kyykkyhyppely kohta, mutta voitte nyt vielä juoda kahvinen rauhassa tässä alussa. Tehdään myös tämmönen pieni esittelykierros tässä vielä. Siellä oli jollain käsi pystyssä. Oliko mitä asiaa? Siis vittu mitä skeidaa tää kurssi on. Jumalauta, mä lähden ainakin mennä. Anna mennä kuule. Ei sinua kukaan täällä kaipaa. Minä laitan sitten työkkärille ilmoituksen, että et ole osallistunut. Aivan vitu sama. Karjaisia kukkaa sitten. Anna saatana sakkoa, perkele. No niin, nyt voidaan sitten aloittaa tämä varsinainen kyykkyhyppelyosio. Me laitan taustamusiikiksi tämmöisen lastenlevyyn. Mörkö se lähti piiriin. Se on tällainen työttömän laulu sopivasti, että tämän tahtiin nyt hypitään sitten kyykyssä. Ja sitten minä näytän, mistä tahdissa mennään. Mutta aloitetaanhan nyt. No niin. Mahalteen, selälteen. Ylös. Hyppy. Polvilteen. Mahalteen. Selälteen. Mahalteen. Selälteen. Ylös. Hyppy. Polvilleen. Mahalteen. Selälteen. Hyppy. No, tuleeko hiki? Selältäen, mahalteen, hyppy, polvilteen, mahalteen, selältäen, mahalteen, hyppy. Ja sitten toistetaan kaksi kertaa vasemmalla jalalla kaksi hyppyä ylös. Noin, hyvä. Oikealla jalalla kolme hyppyä ylös. Nyt kyykkyyn, mahalteen, selälteen, mahalteen, istualteen, hyppy, pyllylleen, perselleen, mahalteen, selälteen. Kyykkyhyppyjä kolme kappaletta lähtee nyt. Hyvä. Vai lähtikö Ville työvoimatoimistoon hakemaan työpaikkoja? Meillähän on Suomessa nyt jo varmaan yli 600 000 työtöntä. Ei Villellekään välttämättä töitä löydy. Josko Ville tulisi tänne kurssille? Tahtookohan se Ville aktivointikeskuksesta työpaikan? Mutta ei tältäkään kurssilta välttämättä Villelle löydy paikkoja. No, Ville voisi mennä Tinderin etsimään seuraavana mun puolesta. Ei ainakaan, no työvoimatoimistostakin saattaa löytyä. Eeva se lähti piiriin, kinttan tankan tallalleen. Eeva se lähti piiriin, Eeva se lähti piiriin, mitään se Eeva tahtoo. No ja sitten hyppely jatkuu vasemmalla jalalla neljä hyppyä ylös. Noin, hyvä. Oikealla jalalla viiden sarja. Entäs Jallun? Eikö sen painanta lopetettu jo? Tämähän on ihan K18 biisi kyllä nyt, että... No niin, sitten vielä viimeinen kierros. Mahalteen, selälteen, ylös, polvilteen, kaksi hyppyä vasemmalla jalalla, noin, yksi, kaksi, oikealla jalalla, kaksi hyppyä, yksi, kaksi. No niin, tuliko hikiä?